Kapteenin tytär. Mennäänkö vikittelemään? Ei, mitä. Nyt oli ilkeä. Mä vikittelen sun tyttären. Koska mä en voi jutella sullekaan. Mä tuun juttelemaan sulle. Hei kaunokainen, mitä kuuluu? Ciao, meikäläinen etsiä oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelaillaan Kingdom Craftia. Elikkä meikäläisen nimi on Ets, ja liity Discordiin, no en liity Discordiin, valitse se kuningaskunta, se klikkaa mulle kuningasta. Me ollaan lojalisteja. Okei, elikkä miten mä voin selittää, miten tää oikeastaan toimii. Elikkä kaikki, mitä mä tästä tiedän, on hyvin pitkälti ei mitään. Okei, mitä mä tein? Okei, mä saan XP:tä. Muodosta vaan kaikille, meikäläinen on master. Just näin. Ei tuu selle, okei. Sano vaan no moi Ville. Miksi mä en saa, okei. Hei, okei. Sorry, on vain YouTube-ränkki. Okei. Ei sitten. No näitäkään ei pysty oikein klikkailla. Okei, mä en yhtään. Okei. Olevan pieni kana suuressa maailmassa. Joo, mä en oikeastaan yhtään tiedä mitä mä teen. Elikkä liity maailman komennolla kautta maailma. Tehdään se. Näin alkuun ja survival 2. Imperiumi. Okei, mennään sinne. Me ollaan siellä nyt siis. Mennään survivaliin. Pohjonen. RTP. Okei. Elikkä random TP, kun se on siis RTP. Okei. Mä en liikkunut kylläkään. Mun pitää niinku, mä en saa kääntyä edes vai? Okei. Olet nyt sijainnissa, okei. No, mutta seuraavaksihan me voidaankin. Oi, possu! Okei, täällä näkyy heltit tossa. Siistii. Mitähän täällä kuuluu? Okei, nyt ensinnäkin otetaan autojumpi pois päältä. Elikkä jos te tiedätte, mitä meidän pitää tehdä tässä pelissä, niin auttakaa meikäläistä ihmeessä. Mä en yhtään meinaan tiedä, mä en koskaan pelannut. Mä en kattonut Masterin striimejä tästä, en mitään. Eli sen mä tiedän, että me tehdään videota noin vartti, elikkä kello 9 asti. Ja sen jälkeen mä tän todennäköisesti vaan uploadaan ja sitten nähdään, että miten te tähän suhtaudutte tähän sarjaan. Ja jos te suhtaudutte hyvin, niin totta kai mä jatkan tätä, koska tää näyttää ihan mielenkiintoiselta ja tää on jotain, mitä mä en ole ikinä ennen kokeillutkaan. Niin tässä saadaan oikeasti niin kuin mullekin jotain mielenkiintoa tähän peliin. Okei, elikkä seuraavaksi tehdään näin. Crafting table. Sen suoritat, okei. Mistä mä näen noita tehtäviä? Mä suoritan näitä ihan niinku randomisti vaan. Tällä hetkellä. Ihan randomisti. Joo, mä oon lojalisteissa tosiaan. Ammattisi työtön. Miten mä saan ammatin? Mitenhän mä saan ammatin? Ja kertokaa toki tuolla kommenteissa, pitäisikö mulla laittaa shaderit päälle vai ei. Mä itse tällä hetkellä en ainakaan halunnut laittaa shadereita päälle, jota mä en niin tehnyt. Ja pitäisikö mun käyttää jotain resurssipäkkiä vai pidäks mä ihan defaulttina. Mä en mitään ihan älytöntä silleen halua käyttää. Mitään semmoista niinku PvP-teksturipäkkiä, ne ei oikein miellytä omaa silmää. Mä en välttämättä millään saarella haluaisi kyllä pelata. Joten pitäisikö meidän kokeilla RTPtä uudelleen ja teleportata jonnekin vähän mielenkiintoisempaa paikkaa. Tehdään näin. Jos me pystytään. Pelottaa. Okei, no niin. Nythän me päästiin semmoiseen paikkaan, missä me oikeasti voidaan niinku tehdäkin jotain. Eikä vaan niinku
uiskennella ja silleen. Tavallaan mä ois kiinnostunut edelleen, että oisko siellä ollut tota, oisko siellä sit ollut tota jotain siellä vedessä. Ui, saakeli, siistei kukki. Otetaan niitä vähän sen tosta mukaan ja joo. Mä oon yksin tällä hetkellä survivalissa. Okei, okay. No ei haittaa. Voidaan jatkaa täällä yksin. Oho. Ja joo. Joo. Pitäisikö meidän rakentaa niinku talo täällä vai mitä mun kuuluisi tehdä? Tää ei vissiin mikään maailman suosituin serveri kyllä on, mutta ei se mitään. Mä itse katsoin Masterin videon silloin jossain vaiheessa ja hän oli silleen, että hän niinku avaa serveriin. Ja sit mä kävin katsoa sieltä jonkun videon IP-osoitteen. Sain sieltä jostain videon descriptionista ja tulin sitten tänne tesmailemaan tätä mielenkiintoisen oloista pelin D-rusta. Olisiko täällä niitä lehmiä lisää? Oi, meillä on vasta 4 letheriä. Mä tavallaan halusin vähän lisää, niin saatas nahka-armorit suoraan. Kirjoitas kautta työ. Kautta help. Ei, kautta job. Okei. Okay. Täällä on kettuja nukkumassa. Okei. Okay. Annetaan kettujen olla. Viedään vaan kettujen puut tästä äkkiä. Niin näin mitään. Ei yhtikäs yhtään mitään. Näin he ketut. Ja, joo, täällä on hiiltä. Me voitais melkein ottaa tästä meille tehdä kivipikakse. Tästä kohta. Noin, tehdä kivipikakse ja ottaa hiilet meille mukaan. Mä en tiedä sitten, tarvitaanko me niitä välttämättä, mutta otetaan nyt varmuuden vuoksi mukaan, ettei tuu sit myöhemmin semmonen fiilis, että ois muuten voinut ottaa mukaan, mutta enpähän ottanut, kun olin tyhmä. Ja joo. Hiili on kumminkin kauppapaikka, käy tutustumassa. Okei, käydään tuolla Imperiumissa ihan just. Käydään siellä ihan just. Me voitais käydä set homee toi yksi iso alue tuolta. Mitä mä teen? Päivittäin ne seikkailu. Aha. You may claim up to 100 more blocks. Enhän mä claimannu yhtään. Mitä sä selität? Mä haluan crit hittaa sut kuolejaks. Aha. Se ei kauan kestä. Okei. Okay. Tänne tulee yö. Mut onneksi kävi niin hyvä tuuri, että me ollaan täällä yksin, niin me saadaan yö jopa nukuttua. Hittejä vaan. Okei, no niin, lampaita. Jes, teitä mä etinkin. Lampeja äidin, oomme kaikki. No niin. Elikkä nyt tehdään silleen, että kautta set home. Home set to current location. No niin. Ja sit me otetaan täältä crafting table. Tehdään meille sänky. Tehdään sit punainen sänky, koska me ollaan OG Minecraftin pelaaja. Nukutaan yön yli. Ja sen jälkeen tehdään niin, että käydään hubissa. Otetaan, no ei me tarvita itseasiassa mukaan. Kautta hub, ei kautta imperiumi. Hetkonen, mähän voi tehdä vaan näin. Announcer ban IB bangi Minecraft. Okei. Okay. Okei, okay, mä en tee 0,0 mitään. Mistähän mä sain sen?
Jatkan matkaasi tänne. Okei, meidän pitäisi varmaan mennä tonne käymään. Eikä olisi välttämättä tarvinnut heti mennä sinne survivaaliinkaan. Poliisi. Ammattimies. Katsotaan mitä poliisilla on sanottu. Okei. Ritari, seikkailija, kaivosmies, metsori, maanviljelijä. Okei, meistä tulee ritari. Tarvitset King-arvon. Kaivosmies, metsori ja maanviljelijä. Otetaan metsori, se on kiinnostavin. Ammattisi on nyt metsuri. Okei, nyt me päästään. Yes! Eli nyt me päästiin tänne. Tervetuloa tulokas. Jatkan matkaasi laivaa kohti. Kapteeni odottaa sinua siellä. Onnea matkaan. Okei, mä oletan. Okei, tää on laiva. Selvä. Me mennään laivaan. Joo. Kapteeni odottaa sinua siellä. Tervetuloa laivalleni SMCPP. Nyt on sinun aikasi aloittaa oma seikkailusi. Toivomme, että ehdit myös auttaa meitä, sillä apusi on meille tärkeä. Onnea matkaan. Valitse maailmasi eri maailmojen tavarat. Häh? Eri maailma... Mitä? Valitse maailmasi eri maailmoiden tavarat ovat samat. Okei. Okay. Oi herranjumala, nyt me joudutaan ottaa 5 minuuttia, me pystytään käyttämään tota uudelleen, koska mä lähdin pois siitä. No käydään katsomaan, mitä muuta mielenkiintoista täällä on. Rautakauppias. Okei, meillä ei oo kyllä rahaa. Eikä meillä oo onkeakaan. Olen majakan vartija, tarvitsisin apua. Voisitko tuoda meillä yhden lyhdyn? Saat siitä pienen palkkion. Mistä mä saisin lyhty? Miten lyhtyjä tehtiinkään? Kirjoittaa tää ei me ei pystytä tehdä lanterna. Siihen tarvii rautaa ja oisko yhden redstone torchin tarvinnut? Vai normi torchin? Mä en oo ihan varma. Nyt ei kyllä 5 minuuttia vielä menny. Käydäs katsoa mitä muuta mielenkiintoista ja ihailtavaa täällä on. Tää on todennäköisesti ihan tyhjä. You cannot sleep here, you cannot use that. Okei. Okay. Täällä on paljon name tagejä, mitä mä äsken kattelin. Minun varppilista on päivitetty. Okei. Okay. Tehtävä suoritettu, okei. Okay. Me ollaan nopeita seikkailijoita näköjään. Koska me päästään niin nopeasti koko ajan tossa eteenpäin. Tää oli vissiin se PvP-paikka, mitä mä kerkäsin siitä masterivideosta kattoo. Joo, ei me sinne kyllä olla menossa. Ei sitten niinku mitään mahiksia, että mä mihinkään PvP täällä lähden. Ainakaan kun meitä on yksi täällä serverillä paikalla. Yksi serverillä paikalla. Joo. 5 minuuttia mä voisin vielä tätä kuvailla. Katsotaan mitä kapteeni sanoo ja pystytäänkö me auttaa sitä. Ja sen jälkeen vähän mietitään, että voitais varmaan lopetellakin tätä jaksoa kautta episodia jo tähän. Tää on tämmönen mielenkiintoinen ensimmäinen niin kuin tämmönen sivellys tähän serverin tarinaan ja mitä kaikkea täällä on. Tää on vaan tämmönen ensikosketus. Pitää vähän kattella, että miten mä tätä jatkan tätä sarjaa ja jatkanko shadereillä vai ilman, neuvotteko mua vai ette. Ja silleen, kapteeni, 2 minuuttia 9 sekuntia, onks täällä niinku kalastusalue sit vai? Mä olettaisin, mennä uimaan. Mä en varmaan voi menettää HP:takaan. Okei, mä en voi myöskään hakata sitä, mä tönin sitä. Ahaa. Sä et pääse multa pakoon, kala. Okei, mä voin kuolla, selvä. Okei, voidaanko me mennä kapteenin laivaan ilman, että se antaa lupaa? Mä en tiedä, onko tää kuinka kannattava. Chestejä ei voi avata tietenkään. Kapteenin tytär, mennäänkö vikittelemään? Ei, mitä? Nyt oli ilkeä. Mä vikittelen sun tyttären. Koska mä en voi jutella sullekaan. Mä tuun juttelemaan sulle.
Hei Kaunokainen, mitä kuuluu? Sä kattelet karttoja. Okei. Okay. Onko sä niinku silleen full on kapteenimodella? Meidän jos oot, niin sä oot ihan tylsä. En tykkää susta, en oo sun kaveri. Töks. 56 sekuntia. Kauan me joudun odottaa vielä. No itse asiassa mä vastasin oman kysymykseen. 56 sekuntia, mutta silleen niinku oikeesti. Onko pakko? Mitä? Antakaa mä mesien päälle. Miks mä en voi mennä sen päälle? Mitä? Mä oon siinä päällä. Okei. Pup. No niin. 24 sekuntia, 23. Jaa. No tota, pyöriskellään tässä vielä parikymmentä sekuntia. Pup, pup, pup. 4, 3, 2, 1, 2, 2, 1, 1. Tervetuloa laivalle, niin nyt sinun on aika ollut tommassa, kun me käytiin tää läpi jo. Selitä hitaammin, ei kun nopeammin. Aha. Joo, kiva, kiitos. Susta oli tosi paljon hyötyä. Mennään sen kapteenin tyttären luo. Me ihan oikeesti odotettiin tota 5 minuuttia. Sä oot ihan turha jätkä. Muista äänestää serveriä saadaksesi palkintoja kautta vote. Ai me ei edes voida okei. Okay. En mene voteamaan sittenkään. Kautta home. Ei. Mitä? Mä en varmaan nimennyt sitä ollenkaan. Kautta survival. Kautta survival. Noi. Eli remember to vote. Joo. Laitetaan tuohon meidän sänky. Kautta set home koti piha. Joo, se on nyt kotipiha. Se on meidän kodin nimi. Tää oli vissiin hajoamaton akse. Ehkä. Ei ollutkaan. Noin. Joo, käydäs vähän hakkaa meille puuta tällä aksella. Okei, tää on... Okei, se oli nopea. Ai tää on oikeesti näin tehokas. No ei kauhean kauan tarvii tehdä taloa meille. Kuuluukohan tässä tehdä talo? Mä en oikein tiedä. No, me tehdään joka tapauksessa. Kuuluu tai ei. Mä teen talo. Se on osa selviytymistä. Noin. Käydäs vähän chiikailen, mitä täällä on. Täällä ei mitään erikoista. Hakataan vähän tätä puuta ja sit voidaan melkein lopetella jo videota. Ja vähän katsella, että mitä te ootte mieltä tästä uudesta sarjasta. Tehtävä suoritettu lenkille. Okei, nyt rupeaa olla se aika, kun me voidaan oikeasti vähän lopetella. Muistetaan, että tässä on jonkinasteinen luola ainakin. Se jatkuu tonne. Vähän sen matkaa ja... Meillä on pari kiveä vaan. Otetaan tästä lisää vähän. Me itseasiassa tarvitaan noi hiiletkin tuolta jotain. Eiku, tarvitaanko? Ei, meillä oli 13 hiiltä. Muistin ottaa. Sinä rikoit stonepalikon. Ihan tosi siistii, hei. Hieno huomio, Hermanne.
Okei, ehkä me ei tarvi enempää tuota odotella tätä, joten kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäystä ja tilatkaa kanava, jos niin et ole kerennyt vielä tekee. Mutta me nähdään seuraavassa jaksossa tätä sarjaa, ja se olisi siihen asti. Ciao.